Morjesta pöytään. Lujapetoni ei pysty toimittamaan massaa ja moni on kysynyt, että äijä varmaan vetää jotain imitaatioreeniä siellä betonipumppuautossa, niin no joo, tämmöisenä aikana niin saan ihan makea tästä, ketä täällä on oikein ajamassa. Tänään me ollaan tutustumassa betonipumppuauton kuljettajan rooliin. Mitä siinä kuuluu, mitä siinä päivä oikein pitää sisällään? Onko se erilaista kuin meillä täällä eduskunnassa vai onko se samanlaista? Kyllähän tuollaista autoa kiinni ja voisi lähteä ajamaan aivan Matti Meikäläinen ja hienoa, että tällaisia matteja onkin liikenteessäkin. Toitarankaan siskot, hyvät veljet, se vaatii kyllä sellaista distanssia, dentensiä ja joukkueen henkeä, että tähän pystytään lähtemään nimittäin Oi oi! Kokku vala! Ai ai! Hieno homma! Nyt mennään! Hana! Hei! Loistava Hana, eikö vaan? Noin Maranellon punainen ori tuolta tulee, vai mitä, Kimi? Koskaan tällaisia betoniautoja päässyt ajamaan. Vähän matalimmilla autoilla, niin kuin formula-aina, mutta ihan hieno. Mun mielestä tommonen betonipumppa-auto, niin siis kumminkin tämän helvetään niin hanat auki ja sille jollain tavalla. Mut katsokaa, nyt sieltä tuli luja betonia ja mut täytyy pikkuhiljaa lopettaa, mutta mitä tähän loppuu vielä, mut se, että Oli, mutta näin on. Nyt Hanski, jos sinä jätät nuo jutut nuoremmille, niin otetaan tähän sitten vähän nuoruuden, ha? No kyllä silloin Mitsu aikoina itsekin haaveille pikkusen pumppuautoon häkkoliettajauraasta. Heitä on täällä studiossa 3K:ta, Kapanen, Koivu ja Selänne. Yhtä betonipumppuauton kuljettajaa meillä ei ole. Jalkapallon MM-kisoissa tosin oli nurmikkoauton kuljettaja, mutta näillä mennään.